Miltä kuulostaa, että valtioneuvosto eli poliitikot päättäisivät, mitä Suomessa tutkitaan? Juuri tähän suuntaan ollaan menossa. Sanna Ukkola jatkaa. Suomalaisen tutkimuksen rahoitusta ollaan jylläämässä kaikessa hiljaisuudessa uusiksi. Uudistus herättää runsaasti levottomuutta ja huolestuneita kysymyksiä. Näin ihan kohta. Tuoreessa muistissa on vielä pääministeri Jyrki Kataisen filosofi Pekka Himaselta tilaama 700 000 euron selvitys, joka herätti valtavan kohun. Arvostelijat pelkäävät, että tutkimusrahoituksen remontin myötä HIMAS-tutkimuksia tulee aina vaan lisää. Tämmöinen perustekijähän on riippumattomuus. Ja jos oletetaan, että valtioneuvoston kanslia ryhtyy operoimaan ja preparoimaan tutkimuksella ja tieteellä, niin mun mielestä on vaara, että politiikka alkaa liikaa ohjata sitä tutkimusta ja tieteen tekemistä. Ja sitä kautta valjastetaan tutkimus kävelemään politiikan kanssa käsikynkkää. Ja se ei ole mun mielestä oikea linja eikä oikea suunta. Ollaan menossa siihen suuntaan, että tutkimus ja siihen kohdistetut varat niin alistetaan jonkinnäköiseen poliittiseen päätöksentekomekanismiin. Eli tavallaan niin kun tutkimus ei kilpaile sitten puhtaasti tieteellisillä arvoilla, vaan sitten sinne tulisi lisää tämmöistä poliittista ohjausta siihen, mihin suuntaan, mitä on soveliasta tutkia ja mihin tutkimuspanoksia laitetaan. Mittava uudistus yhdistää valtion tutkimuslaitoksia. Tutkimusraha on tarkoitus siirtää laitoksilta Suomen Akatemialle ja valtioneuvostolle. Uudistus luo Suomen Akatemian uuden strategisen tutkimuksen neuvoston. Neuvoston tarkoitus olisi kilpailuttaa hallituksen haluamia tutkimusprojekteja ja sen jäsenet valitsisi valtioneuvosto itse. Tämän lisäksi valtioneuvostolle osoitetaan hallitusohjelmaa tukevia pikaselvityksiä varten rahasumma, jonka piti alun perin olla noin 30 miljoonaa euroa. Summa on tuosta pienentynyt, mutta lopullinen luku ei ole vielä selvillä. Tuolla rahalla hallitus voisi siis tilata selvityksiä suoraan omaan käyttöönsä. Alkuperäinen ajatus, jossa oli tarkoitus turvata, että lain valmistelu perustuu tutkittuun tietoon, on todella hyvä. Meillä on ollut tosi suuria puutteita lain laadussa. Tarkastusvaliokunnasta käsin näen puheenjohtajana, että meillä on paljon lakeja, joiden perusongelma on se, että sitä pohjatietoa ei ole ollut tarpeeksi. Silloinhan se ei ole ihme, että laki on sitten huono, jos sitä perustutkimusta siellä alla on puutteellisesti tehty. Semmoinen pahin skenaario mun mielessä on se, että ei puhuttaisi oikeastaan tutkimuksista lainkaan, vaan sillä rahalla ostettaisiin selvityksiä. Eli saattaa olla, että tutkijat osin niitä tekisivät, mutta siellä voisi olla sitten sekalainen porukka, enemmän tai vähemmän tieteellisesti meritoituneita henkilöitä, joilta ostettaisiin sitten selvityksiä erilaisiin asioihin, joka palvelee sitten kulloistakin hallitusta. Eli haluaako hallitus siis tavallaan tietynlaiselle politiikalle tieteen kaavun? Näin voi sanoa ja myöskin tukea omille ajatuksilleen. Eli sanotaan, että korvasyyhyn mukaanhan haetaan puhujat. Eli tässä voi sanoa niin, että tutkijoita haetaan sen mukaan, jotka esittävät sellaisia tuloksia, jotka ovat hallituksen poliittisen linjan mukaisia. Ja nyt täytyy huomioida se, että nyt ei puhuta pelkästään tästä hallituksesta, vaan puhutaan niistä tulevista hallituksista, missä muodossa ne sitten ovatkin, minkä puolueiden muodostamia. Näen pelkona sen, että olkoon mikä tahansa hallitus, niin jos tutkijat valjastetaan politiikan ikään kuin tukijoiksi, niin se ei ole oikea lähtökohta. Se pelko on aiheellinen ja sen takia on hyvin tärkeää, että kaikki tutkimusjohto on läpinäkyvää ja että käytetään kilpailutusta. Mutta ei tässä vielä kaikki. Kehysriihessä päätettiin täysin yllättäen ja valmistelematta,
tutkimuslaitosten rahoituksen leikkaamisesta. Sosiaali- ja terveysministeriön alaisten tutkimuslaitosten valtionrahoituksessa ollaan leikkaamassa 30 miljoonaa euroa. Sattumoisin summa on täsmälleen sama kuin potti, joka oltiin alun perin siirtämässä valtioneuvoston pikaselvityksiin. Leikkausten kohteena ovat Terveyden ja hyvinvoinnin laitos, Työterveyslaitos, Säteilyturvakeskus ja Kelan tutkimusosasto. Laitokset pelkäävät, että tutkimuslaitosuudistuksessa suunnitellut leikkaukset johtavat 30 miljoonan euron leikkausten lisäksi vielä lähes 20 miljoonan euron lisäleikkauksiin. Jos ne toteutuisivat siinä laajuudessa, kun tällä hetkellä näyttää, niin kyllä se THL:n kannalta seurannaisvaikutuksineen merkitsisi jopa noin 500 ihmisen irtisanomista. Meillähän on vastuussa koko tartuntatautien torjunta, erilaiset epidemiat sekä maan sisällä että ulkopuolelta. Meillä on kansallinen rokotusohjelma ohjauksessa. Se lopettaisi erittäin suuren määrän kansallisesti tärkeitä tehtäviä. No kyllä ne vaikuttaa varsin, sanoisin, huolestuttavalla tavalla, että kyllä se vaikuttaa suomalaisten säteily- ja ydinturvallisuuden niin kuin heikkenemiseen ihan ilman muuta. Ja siis mehän valvotaan paitsi voimalaitosten ympäristöä, myös kaivosten ympäristöä, niin kuin nyt esimerkiksi Talvivaaraa. Sitten meillä on koko valtakunnan kattava säteilyvalvontaverkko. Nämä on toimintoja, jotka suurimmaksi osaksi sitten loppuisi kokonaan. Sen lisäksi vielä kaikki tämmöinen onnettomuusvalmiustoiminta. Siis mehän totta kai täytyy olla selvillä, jos tämmöinen onnettomuustilanne tapahtuu, niin että mikä se tilanteen kehitys on, se loppuu suurimmaksi osaksi kokonaan. Erikoisinta on, että kukaan ei tunnu tietävän, mistä 30 miljoonan euron leikkaussumma kehysriiheen päätyi. Tämä tilanne on nyt niin erilainen kuin se, mitä olen alun perin kannattanut, se uudistus, että ei tässä liikkuvassa tilanteessa ja näiden jättileikkausten yhteydessä voi enää niin kuin kommentoida tai sanoa, että silti täytyy löytyä valtiovarainministeriön tai valtioneuvostolle 30 miljoonaa. Tämä on aivan uusi tilanne, jota ei ole esimerkiksi eduskunnassa käsitelty. Niin runnottiinko se läpi kehysriihessä? Käsittääkseni kyllä. A-Studio yritti 3 viikon aikana saada haastattelua aiheesta sekä pääministeri Jyrki Kataiselta että tutkimuslaitosuudistuksen isältä, alivaltiosihteeri Timo Lankiselta valtioneuvoston kansliasta. Kummaltakaan ei liiennyt edes lyhyttä aikaa TV-haastattelulle.